No niin, tervetuloa availemaan CSGO-laatikoita Jokuplaysin kanssa ja tänään me avattais 3. 1 Breakout ja 2 eSports. Joten tehdään silleen, että avataan vaikka eka eSport, sitten Breakout ja sitten taas eSport. Joten ostetaan yksi avain. Ja sit ruvetaan vaan availee. No niin, katsotaan ensimmäinen laatikko. Ui! Ei, you kidding me, Valve? Ei. Se oli niin lähellä. Mikä siinä olisi tullut? No, ei vitsi. Se olisi ollut kyllä hyvä. Punainen Python. Ei huono, mutta ei kyllä paraskaan. Sitten avataan tää toinen eSports. Noi kilaat ja sinne menee rahaa. Näitä ei varmaan kauheasti tuu näitä availuita, mutta tuleepa nyt kerran. Ja sama. Mulla on kerran jo käynyt tällä, että tulee sama. Vittu. Sitten vielä tää Operation Breakout keissi. Toivotaan nyt, että tästä tulee jotain hyvää. Siitä lähtee. Ja nyt mennään sormet ristissä, että tulisi jotain hyvää. Siitä se hidastuu. Ei. Tuo on ehkä huonoin ase ja mulla on ollut tää jo tälle aseelle skini. Mutta sellainen availu tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsitte. Voi tykätä ja voi myös kommentoida, jos tykkää oikein paljon, voi myös subata, mutta se on moi.